tuossa kun oli puhetta noista, ja millä saa saatanan pirtua, millä saa tuota hellasta semmoset ruskeet rätillä pois roikkumasta, niin se on kuulemma semmonen simppeli juttu kuin sokeripala. Ai niin, meidän valokuvakehyskin on, lähtee käymään tosta napista. Tulee televunkkeli. Se on niin valoherkkä laite, että se ei pimiessä toimi. Otetaan tosta sitten täältä. Tehdään pienimuotoinen testi. Katsotaan mitä tapahtuu, kun tällä kihnuttaa. Ainoa, mitä tähän jää, niin sokeria, niin perkelee. Mutta kyllä se siitä aikansa ottaa, ennen kuin se potkaisee. Ja kun sokeripala on kulmikas, niin eihän se oikein tuonne mutkiin tahdon mennä, ennen kuin sitä kiihduttaa niin kauan, että se tosiaan ottaa vähän muotoonsa. Tossa on nyt pahempaa nyöliä tässä. Katsotaan, lähtee pitun neppari, kun hakkaa tuohon levyyn. Kyllä se näin vaan, kuule. Siitä se pikkuhiljaa vaalenee, vaikka vähän millä vittu mä sitä nyt lähemmin. Taka siis pyyhi. Oha meidätä. Ei joku tossa. Mitun. Minen uutta otan minun kranttu. Saatana. Rahaa voi pistää parempiinkin paikkoihin. Nyt nostetaan tosta vähän paskaa sitten pois. Sitten lopuksi täytyy ihan vetellä huuhdella tätä. Sehän on kuin hatta ja saatana kiinni paskan unttilan seis. Kyllä se vaan. Tätä me laitamme sitten niinku kahviin. On perkele touhua. Kyllä se vaan pojan. Siitä se lähti. Joo. Tämä on nyt niksipirkka, joka käytännössä toimii. Oho. Kyllä sen näkee, huomaa ero. Tosta on kiihnutettu ja tuolta ei oo. Mutta mä kun en oo tottunut kauaa töitä tekee, niin toisen tän pahemman mallille kiihnutan joskus paremmalla ajalla, enkä tälleen saatana 20 vaille 11. Kyllä siitä mustaa tulee. Taka se voi olla tuon hellan pinnot, että kohta siinä on hole. Ja sitten kun päällikö kyselee, että mitä sä oot tehnyt, kun reikä hellassa, sokeria, ei tässä mitään muutakaan. Sokeria. Tuoltakin lähti, no se ei ollut kyllä lujaa kiikkä. Mutta kyllä se nyt vaan jaksaa vaan kihnuttaa. Tää on vittumainen pidellä tämmönen pieni sokeripala. Sokeritanko, onks semmosia? Se vois futaa paremmin tämmöllä tahmatassulla. Että kyllä siinä on, sokerissa on mustaa nyöliä. Tähän vois vaikka perkele innostua. Lähtee vähän, niin se lähtee se musta nyt tosta. Mitä onks toi nyt messinkiä sitten? Sieltä se. Sieltä se lähtee ilmeisesti. Kauheesti tulee paska. Se rupee välttelee, minä sitä sen paremmin. Katsotaan nyt toi läpi tosta, tää pahin kohta. Joutuu vaan vartoon taas. Muotoutuunsa. Niin kuin näette omin silmin.
Tuossa on paksu musta kohta ja sitten kun siitä vähän kihnuttaa, niin se koko ajan häviää poispäin. Nyt siinä ei ole enää niin paksua mustaa kohta. Voi vittu. Hoho. Joo, en minä tätä yöllä rupea raaputtaa. Tuosta sokeripalasta mä nyt tiedän, että se on vähän niin kuin vaiheessa tää homma. No niin. Ja sitten näähän luonnollisesti pistetään tänne vaan ravistetaan. Nää letiskiveten mukana sitten alas menee. Tuli se edes perkele kolmas muki. Eihän siellä on vittu, kun siellä on yksi juustohöylä ja pari lusikkaa. Siinä on niinku kahden viikon tiskit. Helvetti. Jaa, mutta kahvinkeittimen huolto on keski. Pistetään toikin. Toista nyt toi pannukin vaihtaa vetelle, mutta kun mä sitä huomenna käytän kumminkin, niin joutaa se. Ei se siihen päivässä pinty. Toti! Elämä jatkuu ja valot pois ja kello rupeaa olemaan sen verran, että täytyy vappua viettää ja ruveta, eli nukkuu. Mutta se nyt on Timpe ominkä tosin testannut. Toimii. Jes, jes. Valokuvakehyskin lähtee pois päältä. Näin. Se on sitten niin paljon kuin hyvää yötä ja jos nyt sitä keskiviikkoa sitten vartoilisi. Meinasin päivissäkin seota, kun on niin tohkeessa. Siinä on meinaan iso kasa risaa vaatetta tossa. On meinaan pikkusen. No, ne on roskiin menossa, ne. Joo, kyllä tää kalenterikin väittää, että tiistai päivä. Kello kai edistää, se näyttää 2244. Mitäs täällä South Parkit sanoo? Täällä näyttää 2235, että ihan pikkusen edistää, kun 10 minuuttia ollut jo eillä. No, noi on vähän tommosia. Vilkkaita niin kuin omistajansakin. Ja nyt lisää pirtua naamariin. Se on moro.